No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa jälleen Karitan liveen, eli perinteinen tiistai-live. Ja tänään, niin kuin aina tällä hetkellä niin kuin kuukauden viimeisenä tiistaina, niin meillä on Biomedin terveystuoteasiantuntija Joni Laiho vieraana. Moro, moro. Moi, moi. Yes, ja ja saadaan jotenkin, kun Jonihan on tunnettu siitä, että hän on perehtynyt faktoihin ja tutkimukseen, niin saadaan aina niin kuin todella hyvää terveystietoa ja myöskin paljon varmaan sellaista uutta asiaa, mitä kaikki ei edes vielä tiedä. Ja tänään hei, puhutaan Jonin kanssa vatsasta ja suolistosta. Ja se on kyllä sellainen, niin kuin, miten sen nyt sanoisi, ikuisuusaihe, joka kyllä kiinnostaa kaikkia ja aika monella meistä niin kun on jonkinlaisia ongelmia suoliston ja vatsan kanssa, niin mennään niitä vähän läpi ja mennään sitten erilaisia niin kun tuotteita, asioita, millä me voidaan omaa suolistoa ja vatsaa hoitaa ja vähän myöskin niitä ongelmakohtia, että mitä kaikkea sitten siellä ihmisillä oikein on. Mutta hei, tänään pidetään tietenkin myös arvonta. Joni saa kertoa, että mitä lähtee arvonnan voittajalle. Joo, itse asiassa tänään lähtee arvonnan voittajalle tämmöinen kuin Biomedin Linomix, eli semmoinen osalle hyvin tuttu ja rakas tuote jo vuosikausien takaa, mutta semmoinen, mitä vähän avataan myös tänään, että mikä tämä Linomix on ja miksi on vatsan terveydelle hyväksi. Yes. Eli laittakaa, hei, meillä on nyt huippuasiantuntija täällä meidän kanssa tunnin ajan, niin laittakaa kyssäreitä. Mitä vaan vatsaan, suolistoon, terveyteen liittyen, niin ihan varmasti ainakin luulen, että tulee vastausta. Eli laittakaa paljon hyviä kyssäreitä ja pidetään tosiaan arvonta tuossa sitten tunnin päätteeksi. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että mitä niinku kaikkia, minkälaisia niinku, tai mitkä on ne sellaiset yleisimmät ongelmat, minkä kanssa niinku ihmiset kamppailee? Mitä tulee mieleen? Varmaan yleisin ongelma, mitä ihmisillä on, tai yleisimmät, niin taitaa olla ihan tämä vanha kunnon turvotus, että vatsa on ilmapallo syömisen jälkeen, ja toinen on sitten närästys. Eli on närästys, joko happo nousee ihan suuhun asti, tai sitten muuten vaan polttelee rinnassa, ja sehän on tosi yleinen asia. Ja varmaan siinä kaksi yleisintä. Mutta sitten semmoinen, mikä oireilee vähän sillain oudosti, on tämä vuotava suoli. Eli jos meidän suolen pinta ei pysy tiukkana, eikä pidä kaikkia aineita, mitä pitäisi pitää ulkopuolella, vaan päästää läpi semmoisia, mitä ei tarvitsisi, niin se voi sitten oireilla allergiana tai aivosumuna tai vaikka nivelsärkyinä. Eli on tämmöisiä, mutta siellä on aika paljon just toi vatsa ja suolisto kyllä. Sanotaan, että jos se on ihan täysin kunnossa, niin elämänlaatu on aika semmoista, ainakin aika tasasta. Se ei niin kuin ilmoittele itsestään, mutta sitten jos vatsan kanssa on haasteita, niin se kyllä se haittaa tosi vakavasti. Mm-hmm. Mutta nämä kolme varmaan. Nyt se tämmöinen yleinen turvotus ja se, että tuntuu, että ruoka ei sula. Ja sitten taas närästys ja kolmas on tämä vuotava suoli ja siitä aiheutuva vaikka aivosumu. Kyllä. Ja sen näin. No mennään näitä läpi ja tosiaan voi laittaa kyssäreitä koskien näitä aiheita ja ylimmässä siis vatsa ja suolistoa. Ja jotenkin niin kuin tuntuu, että kun nämä on niin moninaisia, että on tosi vaikea, että jos on vaikka suoliston kanssa ongelmia, niin löytää ikään kuin se juurisyy, että onko se sitten vuotava suoli, onko se joku muu IBD, Crohnin tauti vai mikä, niin mennään näitä kaikkia ylipäänsä niin kuin vähän läpi. Mutta aloitetaanko siitä närästyksestä? Joo. Se on aika sellainen myöskin aika yleinen, minkä kanssa monet kamppailee, niin kerro vähän siitä. Joo, no närästyshän johtuu siis siitä, että kun meillä on, sanotaan, että meillä on semmoinen läppä tuolla, on niin kuin ruokatorvi. Ruokatorvi yhdistyy mahalaukkuun ja mahalaukussa on sitten tietenkin hyvin hapanta mahanestettä. Niin siinä on semmoinen, sanotaan läpäksi, mutta se on oikeasti enemmänkin semmoinen sulkijalihas, joka sulkee sitten tämän ruokatorven ja mahalaukun välisen yhteyden, että se ei loisku sieltä sitten meidän ruokatorveen. Niin no, syystä tai toisesta niin se ei toimi. Eli se ei täysin pidätä sitä ruokasulaa siellä mahassa, vaan se pääsee ruokatorveen. Tästä tulee sitten närästys. Ja tosiaan englanniksihan närästys on heartburn, eli sydämen polte.
mikä on aika kuvaava sille, että monihan saattaa ajatella, että nyt on sydämessä jotain vikaa. Mutta se on oikeasti, kun se ruokatorvi menee niin läheltä sydäntä, että sitten kun siellä on tuntemuksia, niin se tuntuu sydäntuntemuksina. Mutta sitä on närästys, ja siihen voi olla tosi monta syytä. Eli sen takia ei ole ihan patenttivastausta olemassa siihen, miten närästys voidaan hoitaa, koska voi olla rakenteellisia vikoja, tai voi olla, niitä voi olla aika monta. Mutta yleisesti ottaen, jos hoidetaan, no yksi asia, mikä ei käy järkeen, mutta tätä on moni lääkäri sanonut ja moni ihminen, joka nyt ihan omin päinkin on testannut, että vatsahappojen laimentaminen niin kuin happolääkkeillä, se, että yrittää vähentää vatsahappoja, eli tavallaan laskea liikahappoisuutta, niin ei itse asiassa auta siihen närästykseen niin paljon, vaan sitä takaisinvirtausta tapahtuu silti. Vasta kun tehdäänkin toisinpäin, eli otetaan suolahappo lisää, eli vahvistetaan sitä suolahappoa, niin se lihas aktivoituu ja ei päästä enää tavaraa sinne ruokatorveen. Eli jostain syystä vaikuttaa siltä. Tämä ei päde kaikkiin ihmisiin, mutta aika monella on näin, että jos siellä se vatsan happamuus on liian alhainen, niin se alkaa valskaan se portti. Mutta kun vatsan happamuus on kunnollinen, niin se portti niin kuin reagoi siihen happamuuteen ja puristaa kunnolla kiinni. Ja tämä on aika loogista, koska jos mietitään, että kenellä ihmisistä on vahvimmat suolahapot, niin on teini-ikäiset. Jotenka, ja sitten taas vanhemmiten, kun ikää tulee lisää, niin suolahappojen vahvuus heikkenee. Niin tästä, jos se olisi liikahappoisuudesta kiinni, niin meillä olisi kaikki teini-ikäiset, vetelisi happolääkkeitä ja kärsisi kauheasta närästyksestä koko ajan. Ja se luontaisesti vähenisi, kun me vanhennutaan. Mutta mehän tiedetään, että se menee just toisinpäin. Eli käytännössä se vatsahappojen vahvistaminen on itse asiassa parempi tapa kuin se heikentäminen. Se on nyt yksi asia siihen närästykseen. Joo, se nyt ainakin. Ja sitä kannattaa sitä suolahappoa lähteä kokeilemaan justiinsa vähän miedolla. Eli jos ei ole koskaan kokeillut, niin voi kokeilla vaikka omenaviinietikalla, niin että ottaa sitä ruokalusikallisen lasiin vettä ja juo semmoisen ennen ruokailua. Ja kun saattaa olla, että vatsan limakalvot voi olla heikossa kunnossa, niin sitten jos esimerkiksi omenaviinietikka aiheuttaa kipua, niin silloin ei pidä ruveta käyttämään suolahappovalmistetta, vaan silloin pitää ensin hoitaa se limakalvo kuntoon sieltä vatsasta. Mutta jos voi käyttää omenaviinietikkaa, niin seuraava hyvä tuote, mitä kannattaa testata, on Biomedin suolahappo. Eli se on semmoinen mietosuolahappo, mikä on tehty markkinoille. Et sillä voi vähän testailla yhdellä, kahdella tai kolmella kapselilla, että mikä voisi olla semmoinen hyvä annos. Niin semmoinen kannattaa hankkia, se on melkein puoli ilmainen tuote, että sillä se on aika edullinen hankkia. Joo. Jatkan monologia sen verran vielä, että jos siellä limakalvossa on vatsassa ongelmia, niin siihen voi käyttää glutamiinia, L-glutamiinia, tai sitten sinkkikarnosiinia. Ja oikeastaan semmoinen tuote, minkä olen aikanaan itse suunnitellut, ja suunnittelin sen enemmänkin vatsahaavapotilaille, mutta siitä kävikin ilmi, että ihmiset, joilla on närästystä, niin löysi sen tuotteen, niin on tämmöinen kuin Rescue. Ja se on nimenomaan L-glutamiini ja sinkkikarnosiini yhdistelmä. Ja sitä pystyy, jos sitä haluaa kokeilla, sillä voi hoitaa sen vatsan limakalvon kuntoon. Eli se kiinnittyy sinne seinämiin ja hoitaa sen tulehduksen pois. Jos sitä haluaa kokeilla, niin se on itse asiassa, sitä saa ainoastaan yhdestä paikasta, ja se on tämmöinen kuin sinkkikarnosiini.com. Siellä löytyy video, missä mä selitän sen asian vielä paremmin, jos kiinnostaa. Mutta se on lähinnä tähän suolahappoaiheeseen. Että jos haluaa lähteä kokeilemaan suolahappoa, mutta vatsa on arka, niin sitten kannattaa ensin hoitaa ne limakalvot. Ja sitten lähtee vaikka etikalla tai viinietikalla kokeilemaan ja sitten mennä ihan suolahappolisiin. Tämä on yksi. Sanotaan, että 80 närästyshommasta ratkeaa, kun ottaa lisää suolahappoa. Ihan loistava.
Muistakaa näin. Ja jälleen aina, tai aina, kun Joni Laiho on täällä, niin kannattaa ottaa kynää ja paperia, koska paljon tulee tietoa, niin voi kirjoittaa ylös. Ja muistakaa hei myös, että tämähän jää siis aina sinne sivuille, eli Terveyssummitin sivuille tämä haastattelu tai tämä live, ja myöskin sitten sinne Terveyssummitin YouTube-kanavalle. Eli aina pääsee katsomaan uudestaan, ellei nyt ole sitä kynää ja paperia mukana, niin pääsee takaisin. Hei, tiesinkin, että täällä rupeaa tulemaan paljon kysymyksiä, koska huippuasiantuntija meillä on täällä paikalla. Niin otetaan hei niitä tähän väliin ja jatketaan sitten. Niin Jaana kysyy hapottomasta vatsasta, että miten sitä siis lähtee korjaamaan? No siihen ei oikein, siihen voi olla joitain syitä. Usein puhutaan semmoisesta kuin atrofinen gastriitti, eli se on tavallaan vähän niin kuin rappeutunut. Sieltä on kadonnut niitä happoa tuottavia soluja sieltä vatsalaukun seinämästä. Ja se voi palautua hitaasti se tilanne ennalleen, mutta siihen ei kyllä mitään kikkakolmosta oikein ole. Eli jos on hapoton maha, niin sitten siinä kohtaa käyttäisin vaan suolahappovalmistetta. Sillä menisin vaan. Et se on, yleensä siihen on joku syy, miksi suolahapon erittäminen on lakannut, mutta nyt tähän ei ole kyllä antaa mitään semmoista vinkkiä. Esimerkiksi Biomedilla on tosiaan tämä mietosuolahappo, mutta vaikka Puhdistamolla on semmoinen tuote kuin Puhdistamon suolahappo, jossa on mukana suolahapon lisäksi tämmöistä keltakatkerouutetta, eli siinä on myös tämmöisiä niin kuin luontaisia katkeroaineita, jotka stimuloivat sitä omaa tuotantoa. Eli semmoista voisi kokeilla. Mutta kyllä mä melkein siinä, jos on hapoton maha, niin suolahappovalmistetta käyttäisin. Hyvä. Sitten Mirja kysyy, että mikä voisi auttaa tällaiseen ongelmaan, kun useammalla asiakkaalla niin kun tulee ruoan jälkeen kamala paine ja vessaan on päästävä heti tai käy huonosti. Niin mitä tämmöinen paine ja pakko päästä vessaan heti, kun on syönyt? Se on kyllä, siinä kuulostaisi siltä, että siellä on sitten jotain ärtymystä yleisesti ottaen suolistossa, että sehän on vatsa reagoi ja suolisto siihen ruokaan vähän niin kuin vihamielisesti. Että kyllä sinne sitten varmaan, toi olisi kyllä melkein semmoisen paikka, että menisi jollekin lääkärille, funktionaaliselle lääkärille, joka on erikoistunut tähän, että voidaan tutkia se suolisto myös paremmin. Että äkkiseltään kuulostaisi joltain IBS:ltä, eli ärtyneeltä suolelta, tai sitten jopa tältä ihan joltain tulehdukselliselta suolistosairaudeltakin mahdollisesti. Että se olisi kyllä hyvä tutkia vähän paremmin ennen kuin lähtee itse arvailemaan. Mutta sitten jos nyt miettii, että mitenkä hoitaa sitä limakalvon kuntoa, niin siinä esimerkiksi tietysti, tulee mieleen vaikkapa ruoansulatusentsyymit, jotka ottaa tiettyä kuormaa pois siitä ruoansulatuksesta ja ne pilkkoo ruoka-aineita. Ja semmoisiakin ärsyttäviä ruoka-aineita, mitkä voisi ärsyttää limakalvoa, niin kunnolliset entsyymit pilkkoo niitä pienemmiksi osatekijöikseen. Ja tässä kohtaa Biomedilta itse asiassa löytyy se Activetsyme, joka on markkinoiden laajinen, että se pilkkoo just kaiken näköisiä ongelmallisia pikkutekijöitä pienemmiksi, jolloin ei ärsytä niin paljon limakalvoa siellä suolistossa. Mut kyllä mä nyt kun kuulostelen tuota tapauskertomusta, niin siinä olisi hyvä ehkä tehdä jonkinlainen tutkimus nyt Ehdottomasti. Ja sitten mä en tiedä, niin kuin mistä, kun hän laittoi se, että asiakkaista, että onko kyse niin kuin vanhemmista, vanhuksista, niin tosi monella on paljon sitä lääkekuormaa tai useita lääkkeitä, niin nekin kyllä voi tosi paljon ärsyttää siellä. Niinpä. Joo, se on juuri näin. No sitten hei, Arja kysyy tästä perunajauhosta. Tästähän me ollaan puhuttiin sun kanssa ja sitten puhuttiin viime viikolla Raija Kivimetsän kanssa. Ja tämä on siis tosi mielenkiintoista ja jengi on todellakin hurahtanut tähän perunajauhojuttuun. Mutta ne, ketkä nyt ei tiedä, mistä perunajauhojutusta on kyse, niin kerro vielä. Joo, ehkä perunajauhojuttu, se on niin kuin tämmöinen halvin ravintolisä, mitä voi käyttää. Eli tämmöinen kuin resistanttitärkkelys, eli resistantti tarkoittaa niin kuin vastustuskykyistä tärkkelystä ja sitä vaan, että meidän ruoansulatus ei pysty pilkkomaan sitä ihan suorilta.
Eli sitä on esimerkiksi perunajauho melkein kokonaan. Ja kun sitten käyttää perunajauhoa jossain ruuassa tai vaikka ihan sellaisena on, niin se menee pilkkoontumattomana läpi tuonne meidän ihan paksusuoleen asti. Ja siellä bakteerit pystyy käyttämään sen hyväkseen. Ja tämmöinen resistentti tärkkelys, niin se on oikein lempiruokaa sitten semmoisille hyville bakteereille. Ja etenkin semmoisille bakteereille, jotka sitten vastalahjaksi tuottaa semmoista ainetta kuin butyriini tai butyriinihappo. Sama tulee nimestä, tai voissa on itse asiassa aika paljon butyriinihappoa. Ja se on semmoista voitelluainetta suoliston pinnalle. Se pitää suolen pintaa ehjänä ja suojaa sitä niin kuin tulehdukselta ja bakteereilta ja kaikilta. Eli kun me otetaan perunajauhoa, ja tämän voi siis tehdä ihan niin, että se voi laittaa smoothien sekaan, tai illalla ennen nukkumaanmenoa, niin teelusikallinen ihan perunajauhoa, basiliseen vettä ja siitä vaan juo sen, niin yön aikana se kulkeutuu sinne paksusuoleen ja ravitsee just niitä oikeita hyviä bakteereita, jotka sitten vastalahjaksi ylläpitää sitä hotelliansa, eli paksusuolta. Ja se on tosi yksinkertainen, helppo tapa. Kuulostaa tosi hassulta ja alkuun voi aiheuttaa ilmavaivoja, mutta se kuuluu aina asiaan silloin, kun vatsaan laittaa jotain semmoista, mikä ei ole ennestään tuttua. Niin bakteerit on hetken aikaa vähän shokissa ja sitten tuottaa kaasua ja tuottaa ilmaa, mutta esimerkiksi tämän perunajauhon kanssa, niin jos tuntuu, että se aiheuttaa ilmavaivoja, niin aloittaa ihan pienestä määrästä, kasvattaa joka ilta siihen teelusikalliseen asti. Ja ei maksa käytännössä mitään No ja on ei. oikeasti semmoista tosi hyvää ylläpitoa sinne suolistoon. Tuo on ihan loistavaa, musta ihan mahtavaa. Ja nimenomaan niin kuin suurin piirtein ilmaista, että kannattaa kokeilla. Tee Kyllä. lusikallinen tai niin kuin Joni sanoi, että voi olla myös vähän pienempi, että aloittaa ihan pienellä. Joo. No Arjo kysyi sitten tästä perunajauhoasiasta, että käytetäänkö niin kuin kuurina vai voiko sitä ikään kuin käyttää koko ajan? Voi käyttää koko ajan. Se on ihan vaan, mehän tarvitaan koko ajan siis jo kaikki ruoat, mitä me syödään, niin sisältää kuituja. Ja liukenematon kuitu, niin se on semmoista, mitä me ei käytetä mitenkään hyväksi. Ja liukenematon kuitu lisää niin kuin ulostemassan määrää. Eli se on helpompi silloin poistaa. Mutta sitten liukonen kuitu, niin se on nimenomaan bakteerien ravintoa. Eli esimerkiksi tämä perunajauho juttu joka ilta, niin se on, ne tarvii ravintoa päivittäin ihan niin kuin tämä muukin keho. Eli jos ei se tule siitä perunajauhosta, niin se tulee sitten jostain kasviksista tai puurosta tai mitä nyt sitten sattuukin syömään, missä on liukosta kuitua. Eli sitä voi käyttää tai olla käyttämättä, mutta siis ei tarvitse pitää taukoa, ei ole mitään tarvetta siihen. Mä voisin sanoa itse asiassa se toinen, mikä tässä arvotaankin myöskin lopuksi, niin se Linomix. Niin se on semmoinen tuote Biomediltä, joka sisältää pääasiassa pellavan siemen rouhetta. Ja pellavan siemen rouhe, no jos kukaan on koskaan laittanut pellavan siemeniä veteen, niin on samanlaisia kuin chian siemenet. Ne muodostaa semmoisen liman. Ja se lima on sitä liukosta kuitua, eli se on tosi hyväksi just näille bakteereille. Mutta sen lisäksi siinä on paljon liukenematonta kuitua, mikä sitten helpottaa sitä tavaran liikkumista. Mutta sen lisäksi siinä Linomixissa on suomalaisia marjoja, siinä on ruusunmarjoja, siinä on mustikkaa, siinä on puolukkaa, en muista mitä muita marjoja siinä on. Mutta se on hauskaasti kerrottu siinä boksissa, että päiväannos 2 ruokalusikallista niin vastaa 15 kiloa marjoja vuodessa. Eli jos käyttää sitä päivittäin, niin se on vähän niin kuin ekstra 15 kiloa marjoja vuodessa. Ja se on semmoinen tuote, itse otin sen käyttöön tuosta ihan muutama viikko sitten. Ja se on oikeasti semmoinen, että se parantaa vatsan säännöllisyyttä ja tuntuu, että se tavara, niin kuin, no suoli puhdistuu paremmin. Ja se voi olla joskus semmoinen asia, mitä vähän ylen katsotaan, että koetetaan kaikkea muuta, mutta sitten ihan se perus jätehuolto, niin sille ei anneta tarpeeksi työkaluja. Mutta Linomixi on ihan loistava työkalu tavallaan sille, että meidän toi viemäri vetää niin sanotusti. Ja tästä puhuttiin Jonin kanssa tänään tuolla Terveyssummitin päämajalla, eli Biomedin siellä toimistolla. Eli Joni kertoi, että se tekee niin kuin smoothie, eikö niin, että sä teet tavallaan se Joo. Linomixista siihen, onko vettä ja sitä vai? Joo, koska mä olen laiska, niin Linomixia suoraan pakkauksesta 2 ruokalusikallista tehosekoittimeen ja sinne perään niin lasillinen vettä.
ja sitten surauttaa sen, antaa hetken liuota, että vähän pehmenee, ja sitten surauttaa sen ihan täysillä, ja sitten takaisin lasiin ja juo sen. Se on, jos siihen haluaa, niin voi lisätä banaania tai jotain muuta, mutta kun siinä on pikkusen raakaruokosokeria mukana itsessään, niin se on ihan hyvää sellaisenaan. Mutta se on mun laiskan miehen suoliston hoito smoothie, että 2 ruokalusikallista linomiksiä ja vettä ja blenderiä ja sillä sekaisin. Ihan huikee. Helppoa kuin heidän teko. Suosittelen kyllä kokeilemaan ihan oikeasti. On aika niin kuin siihen hyötyyn nähden, että se ylläpitää tervettä liikennettä ja ravitsee suolistoa, niin se on myöskin aika edullinen tuote. Ja sehän oli tuon lääkäri Karlo Jaakkolan ihan perusasioita, mitä se määräsi kaikille potilaille. Ja näin. Ei, tosi tärkeä, kun puhutaan niin kuin vatsan ja suoliston hyvinvoinnista. Ja mä olin itse ihan unohtanut tämän koko Linomix, tämän tuotteen. Tämähän on yksi niin kuin vanhimpia tuotteita, mitä on, että on ollut todellakin monta vuotta. Että näistä on hyvä muistaa. Palkittu myöskin jo näin vuoden luontais lisäravinteena ja tämmöisenä. Että se on niin kuin ihan ollut paljon enemmän pinnalla. Mutta se on vähän ehkä, kun on tullut kaikkia tämmöisiä uusia kiinnostavia tuotteita tilalle, niin nämä perusasiat tuppaa vähän unohtuu. Mutta tämä on kyllä niin kuin ihan sitä perus juttua, mistä olisi hyvä pitää huolta. Kyllä. Nimenomaan se perussetti kuntoon ja sitten vasta hifistelee. Niin tämä on tosi tärkeä muistuttaa näistä suolistoasioista ja just sitä perustasta, että siitä pitää huolta. Koska niinhän sanotaan, että kaikki tavallaan sairaudet lähtee suolistosta. Ja kun lähdetään itseämme hoitaa, niin nimenomaan sieltä suolistosta käsin on ikään kuin mikä vaan sairaus. Kyllä. Niin Maija kysyy täällä, että mitä sanoisit vakuushermon osallisuudesta huonoon ruoansulatukseen ja suoliston haasteisiin? Joo, no siis kyllä, no vakuushermo on ihmisen pisin hermo. Se on semmoinen, ja se on myöskin semmoinen vähän niin kuin punainen puhelinlinja aivojen ja suoliston välissä. Eli se hyvinkin paljon osallistuu vakuushermo tähän ruoansulatukseen ja myöskin aivotoimintaan. Siinä on siis jopa siinä määrin, että silloin kun meillä on, jos meillä on vaikka vuotava suoli, eli nämä tämmöiset tiiviit liitokset suolistossa vuotaa, niin se heijastuu, onko se sitten vakuushermon kautta vai verenkierron kautta, niin meidän aivoissa on vähän samanlainen tämmöinen tiivis liitos, kutsutaan veriaivoesteeksi, joka estää haitallisten aineiden pääsyn aivoihin, niin kun suolisto vuotaa, niin se heijastuu niin, että se alkaa vuotaa myöskin aivoissa. Tämä on yksi syy, miksi se alkaa tulla sitä aivosumua ja keskittymisvaikeuksia ja muuta. Mutta vakuushermo, niin no käytännössä, joo, se on, vakuushermohan on siis tällä hetkellä semmoisen valtavan tutkimuksen alla, koska voi jopa olla, että tulevaisuudessa, kun me voidaan stimuloida vakuushermoa, mutta jänskää, että ainoa kohta, missä vakuushermo tulee meillä ihmiskehossa pintaan, on korvalehti. Eli kun on ajatellut näitä akupunktioa ja muuta refleksologiaa ja kaikkea muuta kuin mitä kaikkea korvalehdestä löytyy, niin vakuushermoa pystytään siis stimuloimaan korvalehdestä mitä tahansa osaa kehosta, kun annetaan oikea taajuus ja oikea jännite. No, mutta tämä meni sivuseikkana, mutta vakuushermo on siis iso juttu. Eli kysyjä on kyllä oikealla jäljellä tästä. Et jos on jotain tekniikoita, millä voi rauhoittaa vakuushermoa tai näin poispäin, niin se auttaa kyllä suoraan ruoansulatukseen. Hyvä. Sitten Tuula kysyy vielä tästä reskuesta, että riittääkö yksi mitallinen aamulla, että kyseessä on atoopikko, tai hän on atoopikko. Joo, useimmat käyttää reskuea yhden mitallisen päivässä, mutta sitten purkissahan lukee 2 päivässä. Mutta sitten taas sitä voi käyttää jopa 6 mitallista päivässä, että se ei sillä tavalla muutu mitenkään myrkylliseksi. Ja ideahan siinä reskuessa on siis se, että se kiinnittyy limakalvoille noin 6 tunniksena kerrallaan, ja se suojaa sitä limakalvoa ja parantaa sitä tulehdusta siinä sen aikaa. Sitten sen jälkeen se irtoaa ja sitten elimistö käyttää ne aineet vaan hyväkseen. Joten tavallaan jos ottaa 2 päivässä, niin sitten saa semmoisen 12 tuntia kestävän aikaikkunan, että siellä limakalvolla on se suoja. Ja tämä on tosiaan se, että tuossa pitää muistaa, että jos haluaa sen tehokkaan version, niin sitä pystyy tilaamaan vaan tuolta sieltä osoitteesta sinkkikarnosiini.com. Että se on se, että Suomessa on myynnissä toinenkin versio, mutta siinä ei ole tätä ihan aitoa sinkkikarnosiiniä. Mut joo. Ihana, kun laitatte näitä kyssäreitä, näitä tulee kyllä tosi paljon. Mirja laittaa, että kokeili suolahappoa 2 päivää, tuli huono olo.
Niin onko siinä jotain, että jos suolahappo on jo ja käyttää suolahappoa? No jos on jo suolahappoa ja käyttää suolahappoa, niin yleensä sitten voi tulla tavallaan niitä liikahappoisuuden oireita. Eli voi tulla esimerkiksi lämmön tunnetta ja kuumaa, ja sitten voi tulla myös niin kuin, ylipäätään epämukava olo vatsaan. Siinä voi olla kahdesta asiasta kyse. Joko siellä on jo tarpeeksi suolahappoa, ja sitten se suolahappo lisä tuo siihen liikaa, tai sitten on niin, että se vatsan limakalvo ei ole hyvässä kunnossa. Sitten kannattaisi kokeilla ihan sillä viinietikalla, eli vaikka omenaviinietikalla ennen ruokailua, aiheuttaako se ongelmia. Jos sekin aiheuttaa ongelmia, niin sitten se on todennäköisesti limakalvossa se ongelma. No sitten mennään hei tähän aiheeseen, mihin pitikin mennä seuraavaksi, niin tähän turvotukseen. Irja laittaa, että syönnin jälkeen just tulee todella niin kuin turvonnut olo ja täysinäinen olo, ummetusta ja suoliston kramppaamista. Varmaan aika tuttua monelle. Tosi tuttua monelle. Tähän, jos ei ole vielä testannut ruoansulatusentsyymejä, niin sitten olisi aika kokeilla niitä. Eli tosi monelle ruoansulatusentsyymit vie turvotuksen pois ihan suorilta. Ja ne on vielä siitäkin vaan, että sitten jos se toimii, niin se auttaa heti. Ja se, niin, no, ne otetaan sen aterian kanssa, millä halutaan sitä tukea. Voi ottaa, no se Biomedin Activetsyme, niin se ohjaannos on 2 kapselia. No aika isoja kapseleita ja niitä on silti 2, mutta se kannattaa ottaa se 2 kapselia. Niin se auttaa pilkkomaan sitä ruokaa ja useimmiten se vie turvotuksen pois. Joo, no tämä on nyt semmoinen niin kuin ykkösasia tuohon turvotukseen. Ja taas kerran toinen on se suolahappolisen kokeilu. Että näillä pitäisi yrittää ensiksi. Sitten mikäli taas on se, että nyt tässä kysymyksessä oli tämä, että on myös ummetusta, niin sitten no ummetukseen yksi, mitä voi kokeilla, on ihan magnesiumit. Eli käytännössä vaikkapa, no Biomedilta löytyy Magnemin, joka on hyvän makuinen purutabletti, niin jos niitä vaikka muutaman pureskelee, niin yleensä se jo pelkästään pistää vatsan liikkeelle. Kannattaa kokeilla. Ja ne ensyymit on hyviä. Niistähän me ollaan puhuttu monessa livessä. Ja mäkin aina vouhkaan niitä ensyymeitä. Niitä ilman ei voi lähteä mihinkään. Aina ensyymit pitää olla mukana. Niin kannattaa kokeilla. Eli käykää koklailemaan. Just näin. No sitten hei tuosta hyviä muistutuksia. Täällä ihmiset, kun on niin tietoisia, tämä on niin mahtavaa, meidän terveyssummit heimo. Eli Sirkku-Maria kysyy silikumtonikista, eli piihappokeelistä. Niin, joo, totta. Tämä on hyvä, että muistutitte, kun tosiaan itseltä mennäisi nyt unohtua. Eli piihappokeelihan on aivan ykkönen. Se, eli käytännössä piihappokeeli on semmoinen kanssa siihen nimenomaan vatsan kalvon hoitamiseen. Eli joo. Eli siinä jos nyt vaikka sen suolahapon kanssa on ongelmia tai näin poispäin, niin sitten se ensimmäinen asia, mitä kannattaa tehdä, on nimenomaan ottaa piihappokeeli. Koska piihappokeeli on semmoinen, se on semmoista vähän paksuhkoa tököttiä, ja se voi ottaa semmoisenaan tai sekoittaa veteen, ja se luo semmoisen suojaavan ihan fyysisen kalvon sinne vatsalaukun seinämille. Eli se kanssa auttaa vatsalaukkua paranemaan, jos siellä on jotain vaurioa. Eli sehän on kanssa, sitä on ollut 20 vuotta myynnissä ja sitä on myyty 1 000 000 pulloa. Et se on niin kuin kanssa oikein vanhan kaartin tuote kyllä ja edelleen tosi hyvä. Et joo, ehdoton suositus nimenomaan silikumtonikille. Ja sitähän löytyy myös litran pullossa nykyään. Et se on, et jos sitä menee vähän enemmän, niin sit kannattaa se litrana siitä sitten ostaa. Hyvä. No me puhuttiin kyllä tästä hapottomasta vatsasta, mutta ihan hyvä kysymys. Anja kysyi, että mistä tietää? Mistä sen tietää, onko hapoton vatsa? Joo, no siihen on olemassa pari tapaa. Toinen on semmoinen vähän niin kuin kotikonsti, ja siihen esimerkiksi tämä Biomedin suolahappokapseli on tarkoitettu. Eli se Biomedin suolahappokapseli on käytännössä alkuperäiseltä nimeltään suolahappotesti. Ja se nyt muutettiin sitten vaan suolahappokapseliksi lakien ja säädösten takia. Se ei voinut olla nimeltään testi jostain syystä. Mutta me ajateltiin se alun perin testiksi. Eli voi tehdä tämmöisen testin sillä Biomedin miedolla suolahapolla, että syö joku proteiinipitoinen ateria. Ja siinä voi olla vaikka
Proteiinipitoinen tarkoittaa, että siinä on lähinnä proteiinia, eli ei hirveästi rasvaa eikä hiilihydraatteja, vaikkapa joku kanan rintafileä ja kasviksia, tai muutama kananmuna, tai jotain muuta, missä on tämmöinen kuitenkin selkeä määrä proteiinia. Ja sitten ota yksi kapseli sitä suolahappoa, ja sitten vaan kuulostelet, että miltä tuntuu. Jos ei kuulostele tai tunnu yhtään miltään, niin seuraavalla samanlaisella aterialla kaksi kapselia, ja sitten kolme, ja sitten neljä. Sitä, ne on sen verran mietoja, että sitä voi jatkaa 8 kapseliin asti. Jos jossain kohtaa alkaa tuntumaan siltä, että tulee niin kuin lämmön tunnetta tai tulee sitä happosuuden tunnetta, sen tavallaan tuntee, että nyt siellä on ehkä liikaa, niin sitten on saavutettu se semmoinen raja-arvo ja siitä voi ottaa pari, yksi tai kaksi kapselia pois, poispäin. Ja tavallaan tämä on yksi semmoinen kotitesti, millä voi vähän testata sitä suolahappopitoisuutta. Ja toinen on sitten ihan... Hetkinen, muistankohan nyt oikein, onko se gastropanel vai mikä, mutta se on taas sitten ihan lääkärin määräämä tämmöinen, että se voidaan mitata myöskin ihan verenkierrosta toi suolahappotuotanto. Miten se siis oli, että pitääkö se niinku tuntua se suolahappu vai ei tuntua? No silloin kun sitä ei ole vielä riittävästi, niin silloin se ei tunnu miltään, mutta sitten jos se on tavallaan ylittynyt, että sitten suolahappolisä on niinku liikaa, niin se alkaa tuntua vähän epämukavalta. Eli voi tuntua vähän, että alkaa röyhtäyttää ja tuntuu, että... Tavallaan sitten tuntuu liika happoselta, mutta sitä voi tosiaan sillä Biomedin tuotteella kokeilla yhdestä kapselista aina 8 kapselia asti. Sitä enempää ei kannata ottaa. Muutenkaan ei pidä ottaa yli 1200 milligrammaa beta-inhidrokloridia, joka on tämä suolahappo. Esimerkiksi vaikka, mä vertaisin aikaisemmin puhdistamon tuotteeseen, niin se olisi 2 kappaletta niitä kapseleita tai sitten just tämä 8-10 kapselia Biomedin mietoa, eli semmoisella suolahappomäärällä saa jo laskettua vatsan pH:ta niin alas, että sen ei tarvi mennä alemmas. Eli ei kannata kuitenkaan mennä tai liioitella sitä suolahapon käyttöä. Joo. 1200 milligrammaa sitä HCL enintään, ja sekin on jo paljon. Sitten jossain täällä vilahti vaan kysymys, mikä on hyvä, että mikä on niin kuin röyhtäilyn ja närästyksen ero, vai onko se tavallaan se toiminta sama? Että... No onhan se ero eri. Kyllä röyhtäillä voi, mutta ilman, että sieltä tulee kyydissä mukana suolahappoa. Mutta jos röyhtäisee ja sitten tuntuu siltä, että ikään kuin tuntuisi vähän siltä, kun tulisi ikään kuin pieni puklu samalla suuhun, ja sitten on sellainen hapan tunne suussa, niin se on sitten, eikä sekään ole välttämättä närästystä. Närästys viittaa siihen kipuun, että se on sitten vaan takaisinvirtausta siinä kohtaa. Mutta ylipäätään sitä mahan estettä ei pitäisi tulla takaisinpäin. Käytännössä se lihaksen pitäisi olla sen verran hyvä, että vaikka menisit pää alaspäin roikkumaan ja söisit jotain, niin se silti kulkeutuu vatsaan eikä tule takaisin. Tämä nyt tietysti onnistuu vain pikkulapsilla, että aikuiset ei kannata kokeilla. Mutta periaatteessa lihaksen pitäisi olla niin tiivis, jotenka jos se röyhtäys sieltä tulee, niin sieltä tulee vaan se ilma, eikä mitään muuta. Mikähän siinä siis on? Mitä sitten, kun ei ikinä? Mä en ainakaan ikinä ole röyhtässyt. Mä en ikinä muista, että mä olisin röyhtässyt tai että mua ei ikinä närästä. Mitä se sitten tarkoittaa? No, sä oot niiden onnekkaiden joukossa, jolla ei ole tätä ongelmaa. Ei siinä sen kummempaa. Se homma toimii sulla niin kuin pitääkin. Et se on... Jotain hyvää. Niin, jotain hyvää. No täällä hyvä Vappu laittaa, että Linomixi on tuttu tuote, hyvä, hyvä. Ja joku muuten laittoi siitä magnesiumista, että kannattaa käyttää Donut magnesium vettä, niin se on ihan totta. Hyvinvoinnin tavaratalo myy semmoista kuin Donut magnesium pitoinen, se on luontainen kivennäisvesi, jossa on ihan huikea määrä magnesiumia. Niin jos niitä ostaa kotiin ja juo siitä vaikka ison lasillisen ennen nukkumaan menoa, niin saattaa olla, että aamulla tulee asiaa vessa. Tämä on kauheasti kaikkea ihania kommentteja. Joo, donattia käytetään, hyvä juttu. Siitähän on paljon, siis Pyry Suonsi, kun lääkärihän aina puhuu tästä donatista. Eli se on ikään kuin, kivennäisvesi, missä on vaan vähän ehkä enemmän magnesiumia. Se on tosi paljon. Ja se on koko pullossa on 1000 milligrammaa, joka ajoi sitten niin paljon, että sitä ei kyllä tarvitse. Sanotaan, että
päivän magnesiumin tarve on jotain 300-350 milligrammaa, niin se tarkoittaa semmoista yhtä neljäntesin lasia sitä kyseistä vettä, niin sä oot täyttänyt koko sun magnesiumin tarpeen sillä. Ja näin. Ja magnesium on myöskin just siihen, että jos se suoli ei toimi, niin eikö myös magnesiumista saa sitä apua siihen, jos ottaa niin kuin illalla? Joo, kyllä. Siinä on vähän eroja, että mitä magnesiumin muotoa käyttää. Että osa magnesiumeista on tavallaan huonosti imeytyviä, että niistä ei niinkään saa soluille sitä magnesiumia niinkään paljon, mutta sitten elimistö vaan tuuppaa sen pihalle. Ja esimerkiksi magnesiumoksidi on tämmöinen, eli oksidi imeytyy tosi huonosti. Ja sitten kun se menee tuo suolistossa eteenpäin, niin se aiheuttaa semmoista se osmoottisen paineen, että sinne alkaa tulla vettä sinne suolen sisältöön. Ja jos siellä on vaikka vähän kuivunutta tai muuten jumittunutta tavaraa, niin sitten se magnesium vetää sinne vettä ja se tulee helpommin pihalle kaikki. Eli magnesiumoksidi on lähinnä niin kuin siihen tarkoitukseen. Että jos jossain tuotteessa on sitä erityisen paljon magnesiumoksidia, niin sitä voi käyttää tuohon tarkoitukseen. Hyvä. Ja täällä on monella on näitä leipäkommentteja täällä, mikä ne on tosi hyvä. Vappulaitteluista tietty ruisleivän pois ja käyttää 100-prosenttisesti kauraleipää, niin on paljon parempi. No on varmasti, koska ruisleipähän monelle aiheuttaa nimenomaan sitä turvotusta. Kyllä. Kauraleipä taas sopii enemmän, mutta sitten täällä aikaisemmin oli kommenttia niin kuin juureen tehdystä, niin mä kans uskon, että se on varmaan se kaikkein paras niin kuin juureen. Kyllä juureen tehty. Mielellään ilman hiivaa. Niin, no siis hiivahan, tai siis juurihan toimittaa sen hiivan niin kuin tehtävän siinä. Ja just mahdollisimman vähillä aineksilla, niin kyllä siitä hyvä tulee. Ja laittakaa vinkkejä, jos tiedätte, että missä myydään niin kuin juureen tehtyä hyvää kauraleipää. Mä menen yksi päivä sitä paristakin kaupasta. En löytänyt, kysyin myyjiltä, että ei ole mitään leipää, missä ei ole hiivaa. Niin hiivatonta leipää, kauraleipää, niin laittakaa vinkkiä. Kyllä. Mites siellä oli muita kysymyksiä? Tässä Mirjami kysyy, että miksi ei oikein kärsi syödä vihreätä ruokaa, salaattia, parsaa ynnä muuta. Siinä on taas näitä asioita, että ei voi sanoa, että miksi näin, mutta taas toi mainittu Activetsyme, niin siinä on yksi semmoinen, se mitä se Activetsyme eroaa, tämä Biomedin tuote, niin kuin kaikista muista, mitä markkinoilla on, niin siinä on, se on itse asiassa tarkoitettu ruokayliherkkyyksiin, eli ja se, siinä on myös yhtä semmoista entsyymiä nimeltä ksylanaasi, paljon enemmän kuin missään muussa markkinoilla olevassa entsyymissä. Ja ksylanaasi on semmoinen, mikä auttaa pilkkomaan kasvikuituja. Eli silloin, kun mitä vaan kasvia oikeastaan syö, niin se voi olla, että se ei pilkkoonu niin hyvin ja se aiheuttaa ongelmia. Niin se Biomedin Activetsyme auttaa pilkkomaan nimenomaan kasvisruokavalioa. Myöskin jos lisää paljon kasviksia ruokavalioa ja sitten vatsa reagoi, niin Activetsyme voi olla siihen hyvä apu. Ja sitten vaikka joku parsakaali, joka on kaikista terveellisin varmaan vihannes, mitä on, niin se aiheuttaa osalle turvotusta ja ilmavaivoja. Ja se taas johtuu sitten siitä, että se sisältää tämmöisiä raffinoosiperheen sulamattomia sokereita, joita taas sitten meidän kaasua muodostavat bakteerit rakastaa. Ja joku saattaa vaikka ottaa parsakaalin käyttöön ja ajatella, että nyt mä alan syömään terveellisesti ja sitten turpoo kaasupalloksi kirjaimellisesti, niin se vähän tuntuu ikävältä. Niin taas kerran entsyymit, jossa on sitten tätä raffinoosia pilkkovaa entsyymiä, joka on nimeltään se alfa-galaktosidaasi, jota on myös tosi paljon siinä Biomedin Activetsymessä. Niin sanoisin, että se Activetsymä kannattaa ottaa kaikkiin muutoksiin tueksi, koska siinä se auttaa just pilkkomalla näitä vähän hankalia yhdisteitä. Ja sanoisin, että lähde pienellä liikkeelle, ja höyrytä ne kasvikset, älä syö niitä raakana. Eli höyryttäminen on hyvä tapa ylipäätään kaikkiin. Silloin jos haluaa mitä tahansa kasviksia lisätä ruokavalioon, niin ne pitää kypsentää. Niitä ei pidä syödä raakana, vaan ja just höyryttäminen on paras tapa. Ja vähän kerrallaan, niin se suolistobakteerista tottuu. Mutta sanotaan, että ensimmäinen viikko, jopa ensimmäinen 2 viikkoa, se voi olla sitä, että se vatsa ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu. Mutta siitä vaan rauhallisesti ylittä, niin se kyllä tottuu.
Ja tämä on tosi tärkeä tämä parsakaali-aihe ja sen takia tämä on myöskin meidän tämän kevään terveyssummitissa. Eli Joni Laiho on puhumassa terveyssummitissa myöskin parsakaalista ja sen ihan mielettömistä terveyshyödyistä ja kuinka paljon siitä on tehty tutkimuksia. Ja nimenomaan tästä, eikö se ollut sulfarafaani? Sulfarafaani, joo. Sulfarafaani. Niin, että minkä takia nimenomaan se on niin kuin tosi tärkeää meille. Eli parsakaalia ja nimenomaan höyryttämällä nyt kaikki lisäämään. Mutta tästä on ihan mieletön tietopläjäys tulossa sitten toukokuun ensimmäisellä viikolla, kun on terveyssummit. Sen verran voin sanoa, se alkaa se haastattelu sillä, että jos meillä olisi pilleri, että nauttimalla se pilleri joka päivä, niin sydäntauti kuolleisuus laskee 31%. Niin kuinka moni söi sitä pilleriä? Jokainen. Parsakaali on sellainen. Eli sitä on tutkittu tämmöisissä tutkimuksissa, jossa on vaikka yli 100 000 ihmistä ja seuranta-aika 16 vuotta, nyt esimerkkinä yksi. Niin ihmiset, jotka söi 200 grammaa tai enemmän parsakaalia joka päivä, niin ne kuoli sydäntauteihin 31% vähemmän. Niin, miettikää. Niin parsakaalia lautaselle. Parsakaalia lautaselle. Toukokuussa sitten käydään läpi oikein kunnolla, että niin. Miksi. Mutta kerro hei vielä se syöpäjuttu. Niin on vähän, että mikä niistä, mutta muistaaksä yhtään? No esimerkiksi eturauhas vaikka, ylipäänsä syöpä ja eturauhas. Keuhkosyöpä esimerkiksi, eli tupakoivat. No jos joku polttaa, mä en tiedä onko tässä yleisössä tupakoivia kauheasti, mutta me tiedetään, että tupakka on pahaksi. Yksi syy, miksi tupakka aiheuttaa keuhkosyöpää, on se, että se aiheuttaa DNA:han, eli meidän perimään muutoksia. Ja sitten muutokset voi muuttua syöväksi. Niin oli semmoinen tutkimus, että tupakoivilla ihmisillä, jotka siis jatko tupakointia, niin ne, jotka söi parsakaalia 5 kertaa kuukaudessa, se oli jostain syystä, että raakana, mutta ne kuitenkin söi 5 kertaa kuukaudessa, niin kun verrattiin niihin, jotka ei syönyt 5 kertaa kuukaudessa, niin keuhkosyövän riski tippui 55%. Eli tämä liittyy siihen, että parsakaalissa on tämä sulforafaani, joka on soluja suojaava ja niitä muutoksilta suojaava ainesosa. Ja sitten oli vaikka yksi, mistä se tunnetaan tosi paljon, tämä sulforafaani ja just toi parsakaali on itse asiassa eturauhassyövästä. Eli se on tästä tutkittu erityisesti, no siis nimenomaan tietenkin miehillä, joilla on ollut eturauhassyöpä. Ja sitten kun tutkitaan, tuleeko se takaisin, eli tuleeko uusiiko se, niin ne miehet, joille on annettu parsakaalin ituja, eli nimenomaan ituja, pieni määrä joka päivä, niin niillä ei käytännössä uusi se eturauhassyöpä ollenkaan. Verrattuna taas sitten niihin, jotka ei käytä ituja, niin niillä se uusi jollain prosentilla. Eli tässä on vaan ihan muutama pikku raapasu nimenomaan parsakaalista. Se on oikeasti, jos jotain kannattaa syödä päivittäin, niin sitä. Eli jos teillä on läheinen, joka sairastaa syöpää tai itse sairastaa, niin ehdottomasti parsakaalikäyttöön joka päivä ja myös sitten tietenkin terveille, niin parsaa joka päivä. Nyt ruvetaan oikein kunnon terveyssummit kanssa parsakaalikuurille. Se on jo hyvä. Ja muistutan myös niistä, paras tapa siihen. Niin. Ja niistä muistutan niistä jääpaloista, eli on niitä parsakaalin itu semmoisia jääpaloja biomedillä myöskin. Ja ne on tosi käteviä, ne on tosi simppeleitä. Et ellei jaksa aina parsaa hakea sieltä kaupasta ja ruveta höyryttää, niin voi tehdä noita juomana parsakaalin ituja, pari niitä jääpalaa ja vettä. Joo. Mervi sanoo tuossa, että raat vihannekset aiheuttivat vaivoja, mutta kasvisten höyryttäminen oli hyvä juttu. Vatsavaivat helpotti juurikin parsakaali ja ruusukaali. Nam. Eli toi on... joskus itsekin höyrysin aika paljon raakojen kasvisten puolesta, että raakaruokaa ja kaikki raakana. Se on hyvä silloin, jos on hyvä ruoansulatus, mutta useimmille, joilla on vatsan kanssa mitään ongelmia, niin vetää se höyryttimen läpi ja kypsentää ne. Ja höyryttäminen on parempi kuin keittäminen, koska silloin ne ravintoaineet ei lähde siihen keitin veteen, vaan ne pysyy siinä kasvissa. Niin silloin saa kaiken talteen. Niin silloin kannattaa tutustua vihreisiin. Myöskin ne lehtevät vihreikset, ihan salaatit ja kaikki, niin ne voi sillä tavalla höyryttää.
Ja just täällä jengi sanokin näistä, niin kun, että parsakaalin lisäksi on niitä muita ristikukkaiskasviksia, nämä ruusukaali ja lehtikaali, niin totta kai niin kuin äärimmäisen kukkakaali, niin terveellisiä. Siis kyllä, kaikki kaalit on hyviä. Kyllä. Mitäs täältä sitten, joku täällä puhuu sappiasioista, että jos on niin kuin sappivaivoja, niin mitä sitten nämä vihreät? En tiedä, siihen en osaa sanoa nyt, että sappivaivat estäisi vihreän syömistä. Sappivaivat yleensä liittyy rasvasen ruoan pilkkomiseen, kun sappi meillä tuottaa just sappihappoja, jotka sitten auttaa emulgoimaan ja sulattaa meidän rasvat. Mä en ehkä ihan saa kiinni tästä, että miksi se haittaa vihreiden sulatusta. Mutta siinä oli mainittu, että voiko spirulinaa käyttää, niin jos spirulina on hyvä. Spirulinasta saa paljon just näitä suojaravinteita, siinä on paljon vitamiineja, siinä on paljon lehtivihreää. Eli se on erittäin hyvä, se on tosi tumman vihreä, siinä sinivihreä. Eli ilman muuta hyvä tuote ja hyvä ravintolisä, mutta siinä ei esimerkiksi ole juurikaan sitä näitä kuituja, mikä on taas kasvisten hyvä puoli. Sitten Tuula kysyy, että joskus on ollut suositus, että kilpparin potilaat ei saisi syödä kaaleja. Mä en ikinä kuullut, mutta päteekö vielä? No, mä oon kuullut kyllä tästä, ja siinä on semmoinen homma, että esimerkiksi parsakaalia ja varmaan muutkin kaalit, niin sisältää tämmöisiä niin sanottuja goitrogeeneja, jotka on semmoinen aineryhmä, jotka saattaa vaikuttaa kilpirauhaseen. Eli raakana se ongelma on, mutta jos ne höyrytään, niin ne goitrogeenit tuhoutuu. Eli höyrytettynä vaan sitten. Ja hei, mitä sitten kaikki niin kuin probiootit ja maitohappobakteerit, niin mihin vaivoihin sä käyttäisit niitä? No, kyllä mä käyttäisin niitä pääasiassa just ylläpitoon. Eli sanotaan nyt näin, että jos ei ole mitään ongelmaa, tai vaikka olisikin ja haluaa semmoisen niin kuin ylläpitokuntokuuriin sille mahalle ja suolistolle, niin mä hommaisin sen Linomixin, eli tämä pellavan siemen marja rohe tuote Biomediltä. Ja sitten jompikumpi näistä acidophilus-bakteereista, eli joko se normaali acidophilus tai acidophilus forte. Ja miksi nämä samassa ja miksi ne myös nautitaan samalla kertaa? Eli jos ottaa sen Linomixin pirtelön tai miten sen ottaakin, niin ottaa samalla sitten nämä maitohappobakteerit, niin johtuu siitä, että Linomixi on täydellinen kasvualusta niille bakteereille. Eli kun ne sitten päätyy meidän suolistoon, niin oikeasti maitohappobakteereista hyötyä vaan silloin, jos ne 200 kertaistuu. Eli vaikka siellä on jo miljardeja bakteereita siellä kapselissa, niin se ei vielä riitä mihinkään. Niiden pitää 100 kertaistua, 200 kertaistua, kun ne kasvattaa sitä valtakuntaa siellä suolistossa. Ja ne voi tehdä tämän vaan, jos niillä on oikeaa ravintoa. Ja Linomixi on täydellistä ravintoa niille. Eli mä sanoisin, että tämmöinen niin kuin kannattaa käyttää maitohappobakteereita kuurina, eli hankkii vaikka sen normaalin acidophiluksen tai jos haluaa tuplavahvan, niin sitten acidophilus forte ja sen Linomixin ja ottaa niitä kuurina sillä, että ne ottaa ne samaan aikaan. Kannattaa melkeinpä ottaa illalla sen jälkeen, kun on syönyt viimeisen aterian ja se saa ihan rauhassa sitten yön aikana siellä suolistossa edetä ja tehdä tehtävänsä. Ja sitten kun suolisto toimii, niin sitten yleensä kaikki muukin toimii, ruoansulatus toimii paremmin ja näin pois. Ja Tiina laittaa, että helppo ja nopea myös idättää itse parsakaalin ituja. No kyllä. Ihan parasta. Ja parsakaalin itu sisältää näitä tehoaineita jopa 100 kertaa enemmän kuin markettitasoinen parsakaali. Että tosi pieni määrä ituja, niin siinä tulee jo tosi iso määrä sitten näitä suoja-aineita. Ja tässä on tosiaan tullut tosi paljon sanoja, tosi paljon niin kuin tietoa, että me ollaan puhuttu suolahapoista, me ollaan puhuttu reskuesta, me ollaan puhuttu ensyymeistä, Linomixistä ja vaikka mistä, niin jos sun pitäisi niin kuin summa summarum laittaa nämä kaikki yhteen, niin kuin vatsan ja suoliston hyvinvointi, niin miten sä niin kuin summaisit tämän, mitä me ollaan nyt tämän tunnin aikana puhuttu? Joo. No, summaisin niin, että ihan semmoinen
perusasia, mitä kaikki voi tehdä, oli sitten ongelmia tai ei, on se niin sanotusti pistää se viemäri vetämään kunnolla, jotenka siihen liittyy, olisi vaikka ottaa kokeiluun se linomiksi, eli se pellavan siemen marjarouhe sekoitus. Ja tätä voi käyttää vaikka sitä mun laiskamiehen reseptiä, että 2 ruokalusikallista tehosekoittimeen lasillinen vettä, surauttaa sen ja juo, ja se on sillä selvä. Ja tähän voi halutessaan lisätä maitohapobakteerit, eli vaikka Biomedin tämä Acidophilus forte tai normaali Acidophilus, jolloin sitten, se on semmoista ylläpitoa. Ja sitten iltaisin näiden kaveriksi voi vielä laittaa. Voi muuten laittaa sinne samaan linomiksi smoothien, ei maistu sitten miltään, niin on se teelusikallinen perunajauho. Ja muuten hei, kaikkien kanssa kannattaa lähteä liikkeelle varovasti. Että jos nyt laittaa 2 ruokalusikallista tätä ja teelusikan tätä ja vatsa leviää kuin pallo, niin ei kannata siitä masentua, vaan sitten vaan lähtee paljon hitaammin liikkeelle. Eli meidän vatsat on tosi erilaisia. Mutta taas semmoinen perusasia. Laitetaan se viemäri vetämään. Sitten kun viemäri vetää, niin se vaikutti, pää on selkeämpi ja kaikki on vähän paremmin. Ja näin. Kaikki sen tietää kokemuksesta kyllä. Ja. Mutta sitten mennään niin kun yksi askel eteenpäin, niin sitten on esimerkiksi, jos on tätä närästystä, niin sitten kannattaa kokeilla ensyymejä ja sitten suolahappoa. Mutta ennen kuin kokeilee suolahappoa, niin voi kokeilla ihan omenaviinietikalla tai jollain muulla etikalla teelusikallinen tai ruokalusikallinen veteen ennen ruokailua. Jos ei tule mitään polttamaan tai sattumaan, niin sitten voi käyttää suolahappo lisää. Jos alkaa polttamaan tai on muita limakalvovaurioita vatsassa tai suolistossa, niin Biomediltä silicum tonic, se käyttöön ja sitä kuuri. Eli vaikka 1 tai 2 pulloa tai se koko litran pönikkä joka päivä vaikka muutaman kerran, niin se muodostaa sen suojakalvon ja auttaa paikkoja paranemaan. Ja toinen limakalvoja korjaava, mikä tässä on mainittu, on reskue, eli sinkki, karnosiini, glutamiini. Ja se löytyy sieltä sinkkikarnosiini.com. verkkosivulta. Se on sitten semmoinen pitkäaikainen suoja. Ja tämän jälkeen voi taas sitten palata siihen suolahapun käyttöön. Ja no oikeastaan siinä ne melkein tuli. Mm. Mahtava referaatti. Niin, joo. Hyvä. Ihan superhyvä. Ja ihan mahtavia kyssäreitä ja kommentteja tullut täällä paljon. Pitäisikö meidän pitää meidän arvonta? Oikea aihe. Tämä porukka ainakin pitää nyt vatsan ja suoliston kunnossa. Joo. Kumpi pongaa? Pongaatko? Joo, mä muuten vastaan. Mirja kirjoittaa, että luulin piihappokeelia apteekin tuotteeksi. Niin joo, sielläkin on piihappokeelia, mutta se on niin hyvä kuin tämä Biomedin. Eli osta mieluummin tämä Biomedin. Se on lisäaineet, on silent aineet ja tämmöinen muutenkin oikein tuhti. Ja myös suomalaisen lääkärin kehittämä, kannattaa suosia sitä. Mutta mä voin tuosta. Muistakaa hei myös Karita-koodi, eli Karita20 koodilla aina se 20% lähtee sieltä Biomedin verkkokaupasta. Niin, no sehän on todella hyvä. No niin, kyllä sille ei ole kelpaa. Nyt mä tuosta valkkaan jonkun. Nuoli osuu. Minna Leuvanniemeen. No niin. Eli Minnalle lähti sitten linomiksi. Ihan huikeeta. Ja kaikki muutenkin, käykää hakemassa sitä linomiksiä sieltä Biomedin verkkokaupasta. Ja muistakaa käyttää koodia Karita20. Ja meillä on tosiaan Terveyssummitin kuvaukset ihan mahtavalla mallilla. Me ollaan varmaan noin palttiaralla puolessa välissä. Ja kuvataan sinne huhtikuun loppuun asti. Ja sitten toukokuun ensimmäisellä viikolla on sitten Terveyssummit-viikko. Eli en tiedä montako haastattelua, mutta niitä on paljon. Niitä on varmaan siis yli 40 haastattelua. Mutta tämähän on meidän juhlakausi, eli 10. kausi, niin kuin juhlakausi on tänä keväänä, eli syytäkin vähän juhlistaa. Kyllä. Ja on siellä huima kattaus tulossa. Oh, ihan siis niin huikeita haastiksia tulossa. Ja hei myöskin Health Adventures, se kelle on vielä Health Adventures uusi juttu, niin mehän oltiin Ilen, meidän kuvaaja Ilen kanssa tuolla Levillä. Viikko reissailtiin siellä ja seikkailtiin ja vähän tutkittiin, että mitä on Lapin taika ja mitä on se Lapin parantava voima. Ja Health Adventureit, niitä tehtiin 4 jaksoa siellä Lapissa, Levillä nytten, niin ne tulee ulos. Ensimmäinen jakso tulee nyt torstaina ja sitten aina joka viikko 4 viikon ajan
tulee Health Adventures Levi. Ja se on siis kaikkien nähtävillä, aina niin kuin sen yhden päivän ja sitten menee sinne VIPin puolelle. Mutta ilmaiseksi näkee kaikki aina torstaina. Muistatte katsoa Health Adventures. Mutta hyvä. Hei, kiitos Joni ihan superisti. Ja ihanaa tiistaita. Ja muistakaa, että Joni on jälleen ensi kuun siellä lopussa. Eiks niin? Mä käyn muuten tässä välissä Intiassa. Mä oon siellä varmaan nyt 2-3 viikkoa, eli nyt jää vähän tiistaita pois. Mun osalta on siellä vähän taas tutkimassa, että miten siellä Intiassa hoidetaan kokonaisvaltaista terveyttä. Meidän vähän tutustuun Ayurvedaan, niin palaan sitten jälleen viisaampana sieltä. Mutta Jonin kanssa sitten maaliskuun lopulla jälleen. Joni jälleen liittyy. Nähdään silloin taas. Yes, se on moro. Moi moi.